meeting is being recorded. Oi, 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 oi. Maanantai-kirjoja. Mä uskon, että nyt meillä on semmoiset kirjat molemmilla, että me on haluttu tuoda esittely jotain sellaista, mikä on jäänyt soimaan tuonne meidän mieleen. Semmoisia jotain keskeisiä kirjoja meidän matkalta. Ja mulla on Daniel Pinkin Drive. Ja Mikko, sulla on... Näkyykö? Noin. Clayton Christensen, justiin näin. Onko toi 90-luvulta jo toi kirja, oliko se niin? Ei, tää on 2010-luvun alkupuolelta. Ja satuin ihan satunnaisesti löytämään ja ajattelin, kun Clayton on kuitenkin the guru omissa asioissaan, niin mä ajattelin, että tää on kyllä mielenkiintoinen. Ja sen takia mä halusinkin tuoda tätä meidän yhteiseen keskusteluun. No niin. Arvelinko mä oikein tuossa, että on tehnyt vaikutuksen suhun, jos sä haluaisit nostaa sitä uudestaan tässä meidän yhteydessä? Joo, mun mielestä tää on saako aloittaa? Meepä kuule, tehdä näin. Joo, siis kirjan otsikkohan on tosi tiiseröivä, How Will You Measure Your Life, ja sitten kun ajattelee, että kirjoittajana on vielä Clayton Christensen, niin tietää, että sieltä ei ole mitään tulossa ehkä semmoista niinku semihumppaa, vaan ihan niinku täyttä asiaa, ja kirjan otsikko on hyvä tiiseri, mutta ei suinkaan ollenkaan semmoinen kuin ehkä otsikon perusteella ajattelisi, vaan tämä on kyllä ihan niin kuin puhdas strategiakirja. Ja Christensen taitavasti kyllä kertoo sen, että kirjassa on kaksi teemaa, strategia ja miten ajatella. Ja sitten se miten ajatella, niin tähän kysymykseen Christensen antaa aika suoran tukevan vastauksen. Se on aika yksiselitteistä, että pitää etsiä käsillä olevaan kysymykseen sopiva teoria ja soveltaa sitä miettimällä potentiaaliset lopputulokset teorian kautta. Ja näinhän se käytännössä on, että jos sulla on niinku idea, sitten sulla on teoria ja sitten sulla on vielä niinku toteutusvaihtoehdot mielessä, niin sehän on se tapa, jolla niinku onnistunutta strategiaa viedään eteenpäin. Ja sitten samaan hengenvetoon sanon vielä tänne, että mikä on sitten hyvä teoria, niin se on yleinen toteamus siitä, mikä aiheuttaa mitä ja miksi, eli tämä kausaliteetti, syy-yhteys. Se on hyödyllinen, koska se selittää, mitä tapahtuu ennen kuin me koetaan se, ja sitten vielä niin, että voi testata sitä teorian toimivuutta etsimällä niin kuin poikkeamia, eli anomalioita, että siinä mielessä niin kuin hyvä strategia ja hyvä teoria, niin ne on oikeastaan, ne on Christensenin vastaus siihen, että miten sä voit mitata elämässä onnistumista. Täällä on siis tavaraahan on vaikka kuinka paljon täällä katsottavaksi ja luettavaksi, koska Christensen on kirjoittanut tämän ehkä enemmän tämmöisenä niin kuin vähän muistokirjoituksen omaisena kirjana, koska hän oli silloin vakavasti syöpään sairastunut, niin hän todennäköisesti halusi ulos mitata ihmiselämän kokoisia teorioita ja asioita tähän. Ja kyllä se vähän kirjan sentimentissä heijastuu, että miehellä on kuolemantuomio annettu, mutta se ei kuitenkaan niin kuin vaivaa tätä kirjaa, että hän ei kirjoita sitä niin kuin muistokirjoituksena, mutta lämpimästi suosittelen, varsinkin tämä mun mielestä, tämä on ihan älyttömän mielenkiintoinen kysymys, että miten ajatella oikein, että mulla on yksi kaveri, joka aina painottaa tätä, että pitää ajatella oikein, ja sitten mä aina kysyn siltä, että kerro mulle, miten ajatellaan oikein, ja tämmöinen vähän erilainen kirja tällä kertaa. Tosi hyvä, Mikko. Sähän alat lähestyä mun teemoja. Nyt ei kuulu mitään, sulla on mutella. Onko mulla? Kuuleeko nyt? Nyt kuuluu. No niin, ehkä siinä oli vähän viivettä uudet napit korvissa, mutta siis hei Mikko, sähän alat lähestyneellä tällä kirjalla jo vähän mun teemoja, kutkuttelee toista. Ei. Oi, mä kuulin tuossa toisen ajattelijan, Ken Robinsonin, ajatuksia tuossa Christensenin jutussa nyt, kun sä avasit sitä uudestaan. Ja ehkä myös sellaista jonkinlaista koutsaavaa työotetta tavallaan siihen pysähtymiseen, valintojen niin kuin vaihtoehtojen etsimiseen ja muuta. Ehkä semmoista tuossa. Mä oon kyllä vähän
tai mä oon kyllä huonosti tätä Christensenia lukenut. Mä varmaan tuossa mietiskelin, että eikö se ollut tehnyt myös muita päteviä kirjoja tuossa, varmaan jotain muuhun yhdistin tuota vuosilukua tuossa, kun kyselin. Joo, no hänethän tunnetaan parhaimmin tämmöisestä kirjasta kuin Innovators Dilemma, eli miten innovaatiot syntyy. Ja siitä on fantastinen videonpätkä, mä voin laittaa tulemaan linkin, niin sitten sä voit Juha pistää tähän yhteyteen, mutta sehän on se, mistä hänet enimmältään tunnetaan sitten. Totta. Joo, ja me päästään kohta tutustumaan Daniel Pinkkiin enemmän, kun luetaan hänen uusin kirja The Power of Regret, ja se on mulla kanssa nyt postissa tulossa, ja kuukauden päästä päästään Daniel Pinkkiä, kiitos Mikko sinun, niin tulee meidän lukupiiriin meitä tervehtimään ja mahtamaan, ja se oli se toinen syy, miksi mä otin tämän Daniel Pinkin drivin nyt niin kuin tämän kirjakeskustelukerran käsittelyyn, ja toinen pointti oli se, että mä halusin itselle paaluttaa niin kuin ihan selkäytimeen, että mitä se Daniel Pinkki aikoinaan sanoi niin kuin motivoitumisesta ja motivaatiosta, josta tämä kirja niin kuin kertoo. Ja mä olin itse asiassa yllättynyt, että tämä Daniel Pinkin drive-kirja on tehty jo vuonna 2009, eli se 13 vuotta sitten. Ja pari kertaa itse asiassa NPS:ssä on päässyt Daniel Pinkkiä niin kuin tapaa, toisen kerran uskalsi oikein mennä kättelemään ja juttelemaankin. Se oli aika mahtavaa, kohta päästään tapaa häntä. Olen itse miettinyt motivoitumisen teemoja, niin kuin silleen, mitä mä itse tällä hetkellä ajattelen, tai miten minun pitäisi ohjautua. Mutta nyt kun mä luin tätä kirjaa, niin mä rupesin ajattelemaan, että vielä itse asiassa aika vähän organisaatiot ja yritykset ajattelee sitä oikeasti, miten ihmiset niin kuin motivoituu. Että joo, me ollaan nyt jo päästy pois sieltä, että me ymmärretään ulkoisen ja sisäisen motivoitumisen erot ja pikkasen niitä sisäisen motivoitumisen teemoja on päästy niin kuin tuomaan tai yritykset niin kuin tuo niitä esille tai houkuttelee sitä kautta tekijöitä. Mutta sitten ehkä mä, kun mä luin tätä nyt uudelleen, niin mä ajattelin, että edelleen se on aika vähäistä. Mutta mistä Daniel Pinkki täällä Drive-kirjassa niin kuin puhuu, eli miten me motivoidumme, tai miten hän silloin tutkimusten kautta niin kuin ajatteli, että mistä se motivaatio ihmisillä niin kuin koostuu. Ja hänellä on tällainen kolmeosainen jaottelu täällä, en tiedä, onko hän Alexander Stubin, niin kuin, tai meidän kavereita, eli hänellä on nämä kolme pointtia täällä, ja ne pointit menee englanniksi. Autonomy, mastery and purpose, eli ja mä oon nyt suomentanut ne tässä autonomia, hallinta ja tarkoitus. Ehkä toisin sanoen ne voisi olla myös itsenäisyys, osaaminen ja merkitys, mutta mennään nyt tällä autonomia, hallinta ja tarkoitus jaottelulla. Silloin me ollaan niinku sisäisen motivoitumisen niinku ydintekijöissä kiinni, kun nämä kolme täyttyy, eli autonomia eli tarkoittaa sitä, että mitä ja miten me teemme, niin meillä on siihen niin kuin vaikutusta, eli asiat on meidän niin kuin kontrollissa. Sitten tämä hallinta, tämä toinen juttu, eli me pääsemme sen työn kautta kehittämään taitojamme itseämme, tai minä ajattelen sen niin, että myös se työ itsessään kehittää meidän taitoja ja meitä itseämme. Kun minäkin tällä hetkellä olen pohtimassa, kun vanha ovi on suljettu ja uutta jo vielä aukastu, että kuka minä olen, mitä minä haluan jatkossa tehdä, niin minä koko ajan yritän kohdentua ajattelua, että minulla on jotain jo osaamista viennistä, mutta myös, että hei, mitä mä opin, että ne on jossain balanssissa siellä. No sitten hei, kolmas on tämä tarkoitushomma, eli työskentelemme jotain mielekästä kohti, eli kai se on sitä merkityksellisyyttä, mistä nyt ehkä suomalaisessa niin kuin julkisuudessa niin kuin musta tuntuu, että sitä merkityksellisyydestä on kohkattu niin kuin vastuullisuudesta nyt viimeisen vuoden kahden aikana mun mielestä aika niin kuin paljonkin, mutta ehkä se tässä nyt jaotteluun vielä tämä purpose, tarkoitus, merkitys, ja ehkä se vielä jakaantuu kolmeen osatekijään täällä. Et työ ei ole yhdentekevää, sen työn saa tehdä hyvin ja se palvelee jotain suurempaa tarkoitusta, niin sille ehkä autonomy, mastery and purpose on nämä pointit. Ja sitten hei Mikko, heitä kysymyksen, kun me sun kanssa lukupiireissä pohditaan, että miten tulisi muuttua, niin kyllähän näitä motivoitumisen tekijöitä on varmaan hyvä itse pohtia, tai että tuossa mä rupesin ajattelemaan nyt tätä uudelleen luin, että hei, että miten yritykset voisivat rakentaa polkuja
suhteessa tähän sisäisen motivoitumisen teemoihin tai kuinka niissä olla niin kuin framilla. Että jos nyt tätä julkista keskustelua, työpaikkailmoituksia tai muita katsoa, niin meillä on aika perinteissä edelleen kiinni myös suhteessa sitten, kun jos tarkastelee niitä ulkoisia tekijöitä sitten sen motivoitumisen teemojen niin kuin kautta tai miten niin kuin ulkoisesti asiat on niin kuin framilla, että jos me itse pitäisi käyttää näitä sisäisen motivoitumisen niin kuin motivaation drivereita, niin miksi sitten isommassa kontekstissa jotenkin niitä ei niin kuin pohdita. Tai ainakin nyt tällä hetkellä tuntuu siltä. Sitten sen kyllä myös sanon, että vaikka tämä kirja oli sisäisen, tämä on nyt piste i päälle, niin sanon vielä sen, että vaikka kirja sanoo, että on ultimaattumia, että itse ajatella tai järjestää asiat sisäisen motivoitumisen elementtien kautta, niin kyllähän meissä kaikissa on sekä ulkoisia että sisäisen motivoitumisen elementtejä. Rahalla tai jollain muilla on merkitystä, mutta sitten se ero tulee siitä, että jos on henkilö, joka sisäisesti motivoituu, niin se raha jo tämän kirjankin tutkimusten kautta niin se paaluttaa johonkin asti, mutta sen jälkeen sillä ei ole enää sisäisen motivoitumisen niin kuin ihmiselle enää niin kuin merkitystä, mutta meissä on kaikkia, ja ulkoisilla olosuhteilla, ulkoisilla tekijöillä, ulkoisen motivoitumisen niin kuin näillä on merkitystä, mutta ne ei kaappaa sitä. Itsekin olen aikoinaan tehnyt testejä, muistan hyvin, mihin en nyt tässä ei niin kuin mennä, niin raha tai muut tällaiset ulkoiset tekijät, niin niillä on merkitystä, mutta ne ei tahdo päästä mitallisijoille. Niin olisi hyvä elää silleen, kun tai minulle tulee, että minä otan näitä vielä tässä, kun seuraavia niin kuin tarkistuspisteitä itselle tulee, mistä näitä tarkastellaan, niin mä toivon, että tulee vielä enemmän selkäytimistä kuin aikaisemmin. Suositut Daniel Pinkin Driveista ei ole aika ajanut ohi, joskin siinä on vielä paljon tarkentamista ja siinä on niin kuin paljon sellaista karrikoivaa ajattelua, mutta siihen kanssa tarttuu. Daniel Pink on viisas mies. Pinkin opuksia kannattaa lukea. Ja Mikko, sä oot lueskellut sitä uutta The Power of Regrettia, niin joo. Mä oon ymmärtänyt sulta, että hei, se on niinku ihan hyvä kamaa. Kyllä. Ei mennä juonipaljastuksiin, mutta on kyllä, Pink on taitava tietokirjailija. Tekee sopivasti populaarista tietokirjaa, mutta samaan aikaan kuitenkin hyvin hyvää sisältöä, ettei ole siinä mielessä mitään kevyttä luettavaa, mutta no, jokainen tietenkin tekee oman arvionsa sitten, kun lukee kirjaa. No, mutta me otetaan keväällä hei yhteisesti se uutuuskirja, eikö niin, kirjakeskustelu ihan varmasti. Ehdottomasti. Sitten katsotaan, minkä ollainen pinkki tuossa kuukauden päästä, kun päästään virtuaalisesti treffaamaan, mutta nyt me päästiin Mikko tälleen virtuaalisesti treffaamaan ja kuulijoille, katsojille mahtavaa viikkoa ja jänniin maailma-aikoja edelleen tässä elämme ja hei, suosittelen tarttua lukemiseen myös sen takia, että sitten me saamme jonkinlaista semmoista niin kuin mukavalla tavalla pysäyttävää informaatiota tai minkä ääreen voimme pysähtyä ja ehkä unohtaa tämän ulkoisen maailman hälyn ja pysähtyä sisäisesti pohtimaan. Siihen haluan kovasti kannustaa kaikkia, niin se ei mene näinä aikoina hukkaan. Kiitos Mikko, hei tästä seuraaviin kertoihin ja jatketaan tenniksestä puhumista. Mä laitan nyt sen sun syötön niin kuin minttiin tässä vielä hetki. Ehditään nauhoituksen jälkeen praatata. Niin hei, moikka! Moi!